Thank you.
maalivahti ja torjuntaveteri ensimmäisessä erässä HJK:lle.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
ajassa 35, 26, Tornado, 8 maalit, Tokia 13, Daniel Marini. Samassa ajassa rangaistuksia, Tornado numero 14, Daniel Marini, Jesper Marit, 2 minuuttia siitä epäolevamman käytös, ja Tornado 98, Aleksan Dobjakov, 2 minuuttia epäolevamman käytös, sekä Evu 59, Onni Laaksonen, 2 minuuttia siitä epäolevamman käytös.
Yo, aquí está el recuerdo. Thank you.
Papa Bernardo Cajuru. Pelaajia varmaan ja huoltajia katsojaa ja ottelu tulemme.